Hieno päivä Ostravassa, aurinko paistaa. Venäläispelaajista Medvedev jään pinnassa. Katsotaan nyt vielä kertaalleen. Medvedev kohteena. Tämä menee kyllä nyt täysin väärin tämä tuomio. Hetkinen. Medvedev tuossa pelkkää tilannetta ja jarruttelee. Simply great, sanon minä. Ja lähteekö sitten kokonaan pelistä pois? Illalla vuorossa varovainen salitreeni. Pojat, tästä tehdään uuden urheiluelokuvaa. Tänään taas ready to go. Pitäisikö meidän kattoo? Lyöhän sä hiiri tuon kypärän päähän, niin katsotaan tää tilanne, miten tää meni. Niin kuin Stevekin, niin katot kiekkoa loppuun asti, niin mä otan tän Tolletsenin roolin tässä näin sitten. Niin Kuulostaa hemmetin lupaavalta. jykevänä pakkina. Tulee. Sinne menee. Siinä hengessä arvon leidit ja kaikki kiekkovedet. Have a great hockey weekend. Best regards Tami Lions 7, siitä on 9 tippunut näköjään.